Moikka! Tervetuloa mun kanavalle. Tässä on muutamia pieleen menneitä kohtauksia mun äänitysprojektista, jos näin voi sanoa. Toivottavasti piristää jonkun päivää. Ei muuta kuin pitäkää hauskaa. Moi! Kiva kun tulit. Kiva kun tulit. Peace. Tämän kirjoituksen tarkoitus. Ja tää ei äänitä mitään. Haluan kertoa tästä, koska se saattaa auttaa myös. Tämä ei ole absoluuttinen totuus. Absoluuttinen totuus. Tai tämä teksti voi toimia sinulle muistutuksena siitä, mitä olet jo oivaltanut. Teksti! No mihin mä nyt jäin? Tunnelukkojen synty. Tunnelukkoihin panehdun myöhemmin julkaisuissani. Tunnelukkoihin paneudun myttäs. Tunnelukkoihin paneudun tarkemmin tulevissa julkaisuissani. Tunnelukkoihin paneudun tarkemmin. Ihan oikein sanoin. Tunnelukkoihin paneudun tarkemmin tulevissa julkaisuissani, mutta haluan avata niiden syntyjä jo nyt, koska niiden syntymekanismi on kaikilla sama. Yes! Nämä opit vaikuttavat meihin aikuisina. En ota kantaa. Ja posti. Toivottavasti ei kuulu läpi. Ehkä tämä kuulostaa hyvälle, ehkä ei. Katsotaan. Jatketaan. Seuraavat meitä läpi elämän ja vaikuttavat siihen, miten toimimme eri tilanteissa. Tauotus. Tämä on niin hidasta. Miksi mä ryhdyin tähän? Oh my god. Nämä taidot omaksumme omilta vanhemmiltamme ja läheisimmältä. Nämä taidot omaksumme omilta vanhemmiltamme ja läheisimmiltä. No niin, sitten taas haastetaan itseämme. Oh my god. Nämä taidot omaksumme omilta vanhemmiltamme ja läheisimmiltämme. Läheisimmiltä. Ei vitsi. Läheisiltämme. Nämä taidot omaksumme omilta vanhemmiltamme ja läheisiltämme. Miten mun kieli ei taivuttaa? Nämä taidot omaksumme omilta Nämä taidot omaksumme omilta vanhemmiltamme ja läheisiltämme. Okei, läheisiltämme. Nämä taidot omaksumme Oi vitsi.
läheisiltämme. Sanoinko mä se oikein? Yes! Oh. Yes! Oh. Onneksi mä en ole äänikirjan lukija. Onneksi en varmasti rupeekaan. No onneksi tää tuli nyt. Ehkä mä pistän äänettämällä. Siksi aikaa, kun mä luen näitä. Tai ymmärtäneet paremmin, kuten eivät heidän vanhempansakaan. Damage. Jokainen lause on vaikea. Jokainen. Menneiden sukupolvien traumat, erityisesti sotien ajoilta, ovat siirtyneet eteenpäin sukupuolelta toiseen sukupuolelta. Sukupuolelta toiseen. Joo, ota sinä toi, niin mä otan toi. Menneiden sukupuolien. No niin, uudestaan. Menneiden sukupolvien. Sukupolvi. Missä mun kamera? Ei kinosta. No joo. Jos lapsi ei osi. Joo. Mä voin myöhemmin ilmetä erilaisten riippuvuuksien tai haitallisten toimintojen muodossa. Tähän päättyy blogitekstini tunnelukkojen synnystä. Toivon sinulle kaikkea hyvää omalle matkallesi. Ja voit seurata pohdintojani. Tähän päättyy blogitekstini tunnelukkojen synnystä. Toivon sinulle kaikkea hyvää omalle matkallesi. Kiva kun katsoit videon. Laita tykkäys jos haluat. Tilaa kanava. Nähdään myöhemmissä videoissa.